Nyt käydään läpi vähän ja käydään vähän syvään Mikko Ilosen swingin muutokseen. Katsotaan, mitä on taustalla tässä Mikon uudessa swingissä, mitä on tapahtunut, mistä muutosalut on lähteneet ja mitä tämä konkreettisesti tarkoittaa. Mennään kyselemään vähän Mikolta, millainen fiilis uuden swingin suhteen. No niin Mikko, nyt voidaan todeta, että tämä sun swingi on jollain tavalla muuttunut. Käydään eka siitä, että mistä tämä ajatus on lähtenyt ylipäänsä siihen, että lähtee muuttaa tekniikkaa? No tiedettiin, että on pitkä tauko tulossa, että pitää hakea vähän uutta suuntaa ja nyt oli täydellinen aika sitä tehdä. Et siinä oli kuitenkin tiedossa, että on monta kuukautta hyvää aikaa sitten niin kuin ainakin ajatuksen tasolla viedä sitä eteenpäin. Et se, että milloin sitä pääsi niin kuin toteuttamaan, niin se oli kysymysmerkki. Ja itse asiassa syksyllä oli sitten niin kuin muutama kuukausi, kun pääsi olemaan mailan varressa ja vammat oli voitettu. Ja leikkaus oli mennyt hyvin. Niin voidaan varmaan todeta, että monilla muillakin ja huippuammattilaisilla on tullut tällaisia pidempiä taukoja, niin siinä aikana sehän pitää käyttää mahdollisimman hyvin hyödyksi. Totta kai. Sen takia meilläkin aloitettiin sen ennen sitä leikkausta, että käytiin ne asiat läpi, että mulla jäi joku mielikuva siitä, että mitä ollaan tekemässä ja pystyy niin kuin ajattelemaan asiaa, vaikka ei sitä ole tekemässä. Niin, eli mitä tämä nyt konkreettisella tasolla tarkoittaa? Ketä tässä on ollut taustalla ja miten tämä homma on lähtenyt liikkeelle? Mitä on muuttunut? No siellä on Timon kanssa siitä, kun alun perin juteltiin, niin Timo ehdotti, että siihen otetaan Petsku tuolta Nurmijärvet mukaan ja silleen, että se käy muuten kerran tsekkaamassa vaan. Joo. Ja se on ollut hyvä apu siinä ja mikä asia ei tökännyt. Konkreettisesti siinä on niin kuin tosi selkeä, että siinä on joku 6-7-8 kohtaa. Joo. Suurin piirtein, mitä on niin kuin vähän sellaisia checkpointteja, mutta mulle ne on ollut suht helppoja, toki vaikeita toteuttaa, mutta ajatuksen tasolla niin kuin, aika helppoja. Ja nyt kun me katsotaan sua Lähi-idäkin telkkarista, sä oot siellä top kolmosessa, niin minkä takia se swingi näyttää, mikä siinä swingissä näyttää erilaiselta? No se, että siis joku saattaa sanoa, jos mä sanon, että mä oon on saanut luvan ottaa vielä vahvemman otteen mailasta. Niin joku sanoi, että no ainahan silloin ollut sellainen. Ja se pitää ihan paikkansa, mutta nyt se on niin kuin konkreettisesti itselle tuntuu vielä vähän vahvemmalta. Se, että mä saan vasemman käden vahvasti otettu tuolta, mutta mun pitää matsata oikea käsi oikein nyt. Ja aikaisemmin se on taas niin kuin elänyt omaa elämäänsä. Nyt on hirveän tärkeää, miten se oikea käsi tulee siihen mukaan. Sitten on toinen asia, mistä lähdettiin, millä mä oon niin kuin oikeastaan eliminoinut mun jalat on se, että mä oon joskus laittanut vähän liian leveätä stanssia aika helposti. Joo. Nyt pidetään sitä, että se tulee vähän kapeammaksi. Aika niin kuin tuntuu alussa aika hirveältäkin. Niin mitä tää tuo siihen, että sulla on kapeampi stanssi ja vähän vahvempi grippi? Ja sitten mä avaan oikeata jalkaa ulos, että mä pääsen suoraan kiertymään taakse. Ei tuu sitä, että tästä lähtisi, jos mä laitan oikean jalan tähän tälleen, niin tässä mun on hirveän vaikea lähteä kiertymään täältä mihinkään. Aivan. Päästä suoraan niin kuin sille yhdelle planeille. Niin mä avaan tän näin oikein jalkaterän pikkasen, niin täältä mä pääsen paremmin kiertymään tonne ja swingissä tulee pikkasen flatimpi, niin kuin mitä se aikaisemmin on ollut. Tarkoittaako tämä uutta kierrettä, tasaisempaa droota, feidiä, pidempää lyöntiä, lyhyempää lyöntiä, stedimpää? Mitä no se on, siis pieni feidi sieltä on aika helppo lyödä, mutta sitten tuosta suunnasta niin siitä on niin kuin helppo lyödä droa, mikä mulla on ollut aika vaikea lyönti aina. Mutta kyllä se niinku, kuitenkin mä näen lyönnit niinku vasen oikein aika helposti. Kaikki mitä tapahtuu selän taakse, niin on vähän vaikeampi edelleen mulle ja pitäisi ollakin suurimmalla osalla golfareista. Et kyllä se, kuitenkin se feidi on tarkempi lyönti, mutta tuossa tulee tuloksena se, että siinä on suoria lyöntejä myös joukossa. Eli sä oot edelleen ihan luontainen feidipelaaja? No kyllä, aina varmaan tulee olemaan. Okei, fade on varmempi kuin draw vai mistä? Se on varmempi missi. Et se on oikein lyhyt on parempi kuin pitkä vasen kyllä yleensä. Et jos katsoo läystymislyöntejä kentällä, niin jos menet pitkäksi vasemmalta, niin se ei yleensä ihan hirveän hyvässä paikassa. Voidaanko lähettää terveistä amatöörigolfeille, jotka slaissaa palloa, että se on ihan hyvä kierre? No, aina mennä vaan. Niin, mutta hei, katsotaan muutamia lyöntejä. Ei muuta, kiitos Mikko tästä informatiivisesta kertomuksesta. Kiitos.